Noin. Laitankohan mä tän vielä? Laita, jos tuntuu siltä. Niin. Se on aika hieno, kun tulee paljon siihen. Se on tosi hauskan näköinen, kun se on tuota vai. Mä vedän sen tosta nyt. Vedä vaan, joo. Tulee voimakkaampi punainen. Niin. Kyllä. Tämähän näyttää talolta. Onko siinä talo? Näyttää talolta. Kai tää ainakin vähän näyttää. No. Hieno.